ja tossa koti. Miksi? No se on niin toi... Parempaa. Mikä? Hei Anton ja Ukko, käy vähän sivumalle. A mikä? Se on herrasmiessääntö jalkapallo. Mä käyn tuonne vähän sivumalle elämään. Mene. Haasta. Jarro, sivuun. Älä päästä läpi. Vaikean kautta ulos. Hei pojat, ylös ja liikkeelle! Kavan lämpimänä, katsotaan kohta tuolla. Meidän kärkimiehet tappaisi juoksumme vielä olla. No Ville sai äsken. Ville saa vähän. Aika polkkaa. Oi. Täällä on kaveri! Santeri Maalilla on kaveri! Elävänä tuolla. Aivan hyvä Olavi! Vitsikö ollut ketään täällä? Missäs meidän oikea laita? Meillä on Luukas, se olikin tuossa vähän siellä päin. Mä mennä vasemmalle. Otahan katsotaan nyt. Ukko. Sinä otat mitä annetaan. Niin. Santeri on tässä. Santeri on puolustuksessa. Tämän katso, että miten tuota. Heikkinen mennä. Vois vaan. Ihan rauhassa. Ville on siellä. Mene Ville! Hyvä oli lukee. Vitsi. Hyvä oli. Santeri, selän takana on kavereita. Katohan niitä. Se pääsit kohti, me vähän luulen, että siellä on alkaa.
just Santerin paikalla. Haasta lukee. Jos sulla tekee vielä palloa, niin mulla chance ei oo mennyt. Tekemään pois palloa muilta. Ihan oikeesti. Se on niin hyvä siinä, että ihan oikeesti. Katsotaan tässä mikä on. Sattu. On vaihtoon. Santeri. Vaihtoon. Santeri vai? Ei ihan noin ois voinut mennä, mutta näköjään tuohon. Hei, hyvä. Jätää sen noin keskusteluun. Ukko on valmiina, nyt peen lämpöjä. Anton! Just noin tuolta noustaan. Hei, jätkät nopee. Lukee, sun pitäis olla ylempänä. Antonin heitto olisi ollut tuolla. Pakit heittää kyllä. Pinkku raattaa taas. Lukee tänne laitaan hakemaan syöttöä. Ei vitsi kun pääsit tekemään. Ihan hyvä Olavi! Otahan Luukkasin vetää tosta vahtaa. Niin, kun pääsit kunhan on Ne ajattelin, jos se saisit tuoltakin P ja Ville, kun ne vaan sais palloa tonne, niin silloin voisi olla chanssi päästä tekemään. No ne on aivan voitettavissa. Miten pitää saa pelata? Pois, hyvä Anton! Kato, täällä ei oo ketään. Lukas oli paikka silloin täällä. Lukas juoksee nyt ympäri kenttää. Ei oo siinä paikassa, kun pitäis olla. Tästä kun Antto saa pallon pois ja käy. Hyvä! Hyvä Ville! Itse kun ei saanut kunnon kosketusta tuohon. Hei! Älkää antako noin paljon tilaa, ei kun sinne kulmalle. Hyvä Anton. Hyvä! Vielä pitäis pelata. Pelata loppuun asti. Nyt! Hyökkäyksestä alas. Seuraava kappale. Lukas, vaihto! Ja Ukko muista paikkaa. Nyt oli jo vähän yllä tuossa. Tosi hyvä. Hei, pikkusen vähän harhailit siellä sun täällä. Tuo on tosi hyvä syöttö tuolta Antonin. Tuo on itse siellä Antonin lähellä. Se on niin omaa paikkaa. Tuo paikka sulla on täällä laita. Enemmän kestää paikkaa. Luotan näihin kavereihin, että ne saa sen pallon pois. Jos ne ei saa sitä pois, niin sit ne ei saa sitä. Se ei oo sinun murhe. Kato, taas Ukko on ihan vikapaikassa. Jos se pitäis, mikä paikka lukee sulla oli? Niin, Ukko on taas tuolla keskellä. Se blokkaa tällä hetkellä vetoa tuossa, mutta... Se on 4 kaveria. Niin, kun se on myöhässä nyt sitten taas tästä lähöstä, kun pitäisi olla täällä. Omalle paikalle. Hyvä Ville, jalkoja sinne. Ukko, muistahan se oma paikka. Taas olit tuolla maaliviivalla menossa äsken. Älä laske liikaa, Ukko. Pois. Toisaalta on hyvä, kun laskevat puolustamaan. Hyvä Olavi. Ukko pee omaa paikkaas enemmän. Se on tässä laajassa. Hyvä. Alaspäin! Ukko, mikä paikka?
Niilläkin on aina vähän kun ne halluu kärkeä. Sitten huomaa, että ei ne oo kärkimiehiä. Ne halluu koko ajan olla tuolla. Ja kun on tottunut 4 vielä pelaamaan, niin silloin pystyy tekemään koko kentällä kaikki, että se ei ole tähän totuttu vielä. Siinä mielessä nämä on hyviä pelejä. Kyllä. Kulmapohja. Hyvä, nyt katsotaan. Hyvä Ukko, siellä on sun paikka. Kato siitä kaveri vähän. Ota lähempää se 9. Maalin puolelta. Maalin puolelta 9. Ukko. Maalin puolelta se 9. Ei Ukko, se on 9. Se on 6. Ukko! Nämä 2. Hereillä. Veitkö Ukko se 9? Se 9 teki maalin. Älä laske Ukko liikaa, nyt pitäisi olla ihan eri paikassa jo. Ukko tänne laitaan, laitaan. Ja ylemmäs. Älä laske Ukko liikaa. Kato siitä se 5, voit vähän kytätä, mutta... Nyt on Ukko kiire. Ukko. Otetaan Ville huilaamaan, niin menet Santeri kärkeen nyt sitten juoksemaan. Voitais sinne saada jotain. Jalkoja sulla. Osaa pelli vähän. Ukko liike! Ukko liike! Pois vaan, älkää antako tilaa. Hyvä. Ukko, sinne ei mennä kävelemään. Santeri siihen kärkeen nyt sitten Ja Ukko ylöspäin. Pikkusen Santerin alapuolella Ukko. Hyvin oot juossut. Ei oo vaan palloja. Tuliko nappareilla tuolla pois? Luke, ota lämpöä. Nyt Pekkusen kohta. Hyvä peli jalkaa. Haastaa. Hyvä. Perään. Kato siitä. Anton, kato, älä päästä läpi. Hyvä. Juuri noin. Hyvä
Hyvä Pinja! Siitä! Tosi hyvä yritys oli, mutta ei. Pois vaan! Hei, hei, hei! Ukko, jalkaa! Hei, ei kävellä! Pea, tuu vaihtoon sinne paikalle, tuonne laittaa. Vasen laittaa. Vasen laittaa. Oi. Ei maa mitään. Ne paikoista tekevät. Paikoista tekevät. Hei, tosi hyvä. Äskeinen yritys oli kyllä ihan siellä, mutta vitsi kun et päässytkö vetää. Tätä pitäisikö, teidän pitäisi päästä tuonne päälle. Maalivahti on liian itsevaltaa rohkea. Silloin pitäisi prässi lyödä päälle. Tää kaveri ei oo niin taitava, että voisi palloa. Ja sieltä tulee hätää ja tulee huonoja syöttöjä sitten, jos sen saa paineen päin. Ukko liike! Mikähän paikka Taistele vaan, Santeri, pois! Mikä paikka, Ukko? Taas painollitus. Vaaro! Vaaro on kyllä. Nyt oli oikea-aikainen juoksu. Hyvä Yly! Hyvä Ukko! Noniin. Sinne vaan raastamaan, sieltä ne tehdään. Hetken on fiilistellä, ei vaiheta nyt kun on fiilis. Nyt siellä on tatsi päällä. Ville, pikkusen lantoja ottaa siihen. Sitten vaihto. Ville, menet arvopaikalle, mikä sulla on se pakki. Pakki, sinun pitää olla pakkia siellä nyt. Muista Ville pakin paikalla, Petri. Yksi karvaa, heti. Hyvä pisti, laitetaan suoraan sitä otahan nyt katsotaan. Pääsetkö siihen? Se just olisi, halusit paikkaa. Kyllä on jonkun ajan päästä. Pois, hyvä. Hyvä penkku. Pelaa! Ei vitsi. Hyvä Ukko. Alkaa vähän huomata, kun tekis töitä, niin jotta tapahtuisi. Kyllä. Miten Pea, otahan siihen kohta. Santarin tilalle meet kärkeen. Nyt sinne lähdet tekemään tilanteita. Pojat pistää passi sulle niinku pallo sisään. Seuraavat tämän tilanteen jälkeen. Oi. Ei oo pelaaja kiinni. Onneksi menee ohi. Santeri! Vaihto! Me vaan. Juosten! Hei, hyviä yrityksiä oli. Pikkusen sulla vauhtia, niin niitä kaverit on nopeampia, mutta ei se mitään. Kyllä se siitä kun... Yritys riittää. Treenillä korvattaa sitten, sitä pystyy vauhtia parantamaan. Ukko, liike! Painettaa. Eikö se hotellia on? On, mutta se aina. Nyt on 3 maalilla.
Ukko liikkeet. Ukko tämä laitaa. Ukko, älä mene sinne. Muista. Siinä seis. Nyt. Hienoa. Hyvä. Oli yhtään enää. Pinkku, loistava passi. No. Niin, se on liian rohkea. Se on oikeastaan ihan pelaamaan. Pitäisi ottaa matkasta peliä. Aivan se on heikolla siinä vaiheessa, kun se menettää sen pallon, niin se on aivan... Tapoikki. Lukee vaihto. Tuli pallo suoraan rintaan. Me vaihto otetaan Aaro sinne lukepaikalle. Ai niin, Pimo. Ja me ei varmaan kaikkien tarvitse ottaa. Me vaan Aaro Luken tilalle. Hyvä. Joko kulkee henkipareja. Se säikkää tavallaan kun ei ilma ei kule. Nyt on ihan rauhassa. Tosi hyvä. Ota vettä pikkusen juomista. Pikkusen juomista ja muuta siinä. Ihan rauhassa. Tasolta ja rauhassa. Aivan tosi loistavaa peliä. Hyvä. Pikku kesken. Ota vaan pikkasin. Ukko liike, älä jää seisomaan. No niin, otahan se pallo pois. Meidän on. Meidän on. Hyvä vääntö, Ukko. Ukko, sä oot kärki, niin siellä menet ylös. Ja laita juoksu, laita juoksu. Laita juoksu. Hieno, Pinkku. Ukko, taas muista paikkaa. Liikaa siellä. Näytti käillä. Mene Ukko maalille. Ui, kun se olisi pehä sanonut. Aihan se. Ai, no hyvä. Uutta vaan. Liian vaan. Minä Ville en näköjään pakkina. Pallo varma kaverihan se on. Anna Ukko paine vaan. Vielä vaan, anna paine. Ei voi ottaa käteen. Hyvä. Nopee yllätys. Ukko laitaa. Ukko nopee. Pinkku, heitä. No niin, sinne vaan. Älä anna periksi. Sä sytty tähän palloon. Hyvä. Yritystä löytyy, kun onnistumisia tuli. Joo, ja me tehdään niin äsken hakeetan puhuttelua. Joo. Kuuntele tarkalla palloa. On parempaa paljon. Tule pitkä. Hyvä Pinkku. Nyt tuu kohreilla. Ui, väisti paljon. Ukko, tava. Älä Antto, näkkiä. Pinkku, tuu laita. Hieno, vielä vaan. No, kikkaile Maija, pois. Pois vaan. Ja yksi haastaa. Käreen hommi. Aika pelastaa hei! Pistä suoraan maaliin vaan susta. Pinkulle vetopaikka, se on siellä. Ei jumala. Hyvä yli! Mä oon ihan puutumainen. Mikä lukee olo?
Helpottaako jo? Nyt helpottaako? Ei tuolla siniset tuli huulet ja hankeen tätä pois. Ei se kato ollut vetänyt muutamaa. Niin. Hyvä oli Pinkku. Niin ois. Ukko, katoppa toinen reuna, ois ollut niin nätti. Pallo pois. Hyvä. Kun sä et muistais tämä, että kun te... Miten sun lukee, ootko jos kentälle valmis lähtenyt? Ootko? 5 minuuttia varmaan. Katsotaan vielä tässä yhdet vaihot kun on. Pelaamahan tänne on tultu, eikö niin? Kyllä. Totta kai pikkusen pitää vettää henkeä tuommoisen jälkeen. Taas on Ukko tuolla laajassa. Ukko, tämä laita! Ukko! Elää mene sinne! Nyt pitää pikkusen tulla ripeämmin Ukko alas, hei. Jalkaa Ukko. Tuppa vaihtoon. Tule vaihtoon nyt. Sieltä alhaalta tullaan juoksemalla myös alas. Tai sitten tullaan vaihtoon. No painaa varmaan. Niin, ja sillä sitten pitää tulla vaihtoon. Pitää tulla vaihtoon. Hienoja häkkejä. Teit sen ekankin. Hyvä. Santeri, mikä se? Toinen oli hieno. Pinkulta oli loistava sijoitus. Yes. Hyvä Antoni Laaske, hienoa. Hyvin blokattu. Laajan kautta. Hyvä. Santeri! Hienoa, ja on jatka. Santeri ylös. Pepan. Siellä pitäis olla. Älä väistää. Hyvä. Päälle. Painetta sinne. Hyvä. Santeri ylös noissa, kun on omalla pallo. Niin. Omalla. Aina menet ylemmäksi siinä vaiheessa, kun se on... Maalille päin, Santeri. Tuo päässä on, niin Omalla joukkueella on pallo, niin. Ihan tavoittamattomissa on. Hieno oli. Aivan loistavaa. Vitsi. Hyvä ylös. Hyvä syöttö. Santeri oli tossa. No, nyt. Ja tarkkana. Hyvä Pinkku. Oho. Oli aika syvälleen. Okei. Mitäs sillä on vaihe? Jaksa sen vielä mennä tänne. Siihen jaksat ainakin. Paljonhan tuossa peliaikaa jäljellä. Ei sitä oo enää paljon. Tai enää keritä tehdä vaihtoa. Minä vähän luulen, että... Ukko vähän takkiin päälle. Ui. Ei tää keritä enää tähän vaihtoa, tulee ihan just katso. Kaksi. Kyllä se on meitä kentällä, niin se tulee ihan. Katsotaan, annetaan näette nyt tähän loppuun tää homma. Nyt on minuutti.